Jesse, hei! Onko sulla joku ongelma? On. No. Hei, mulle zoomi toimi. Tänä asetkin. Noni. Nyt no. Toimii. Niin mitä kävi? Tämmönen pieni keissi tossa. Varmaan 100 tuntia töitä takana pyörän kanssa. 4 tuntia ehtisi ajamaan. Oi voi. Missi on tämä. Mutta... Koitetaan rakkintoa, katsotaan mitä siinä on vikana. Tulee sulossa. Kiksistä mitä muuta on niin jotain irronnut, minkä takia se ei pyöri se kone. Sieltä on joku rata silti tai muuta vastaavaa. Mikä lukittaa sen paikalle. Hauskempi olisi, koska kun yläkerta leipon ja venttiilit katki ja mäntä puhki. Ja... En edes halua ajatella sitä skenaarioa vielä. No, katsotaan. Mä toivon, ettei näin oo, niin ei tarvi kaivaa tätä koko konetta pois, vaan saadaan sitten tästä kyljestä. Sekin on toki mahdollisuus, että niin on käynyt. Se rohisi aika kovin ja fiksuna poikana sammutin sen ja yritin polkasta käyntiin, niin ei enää lähtenyt. Niin kauan kaikki meni hyvin. Olikohan aina eri mittaisina kuulin. Joo, mut puretaan tässä välillä taas vaihteeksi vähän. Ja... Niin mitä sä muuta sanoit viimeksi siitä, tästä Yamaha-laadusta? Mä oon varmaan ainut Suomesta, kenellä on tämmönen pyörä. Ihan syystäkin. Niin se on. Hyvin tää on palvellut. Kaiken tää ajan. Tää on hyvin palvellut, kun vielä ajan. Tää ei oo kertakaan jättänyt tien päälle. Tää on ollut ihan luotettava, että tää ei oo kertakaan jättänyt tien päälle. Eilen kun mä tulin pakettiauton kanssa tai kanssa takaisin, harkitsin sanojani uudemman kerran. Mm. Joo, mutta tää on tota motorsporttia. Se on nimenomaan sitä. Ja ainakin on puristuksia. Nyt olisi hyvä myydä. Oipa aika. Joo. Saadaan näitä kuntoon, niin tää tulee kyllä myyntiin tää pyörä. Tulee olemaan hermatakapinnasta. Ei vittu mitään hajua, onko ne nyt eri mittarina. Tiedätkö mikä tän korjaa aika nopeasti? No. Osta tommonen. Miten vittu mä nyt saan ton keskireijän sopivan tonne kohdille? Vittu up yours! Saatana, laitetaan yksin edelleen. Tietenkin nyt tässä on nyt katsoa se, että se on tietty suunta. Eikö niissä pitäis olla? No näissä on ekas on tämmöset luvet saatana. Mikä vittu on keissi? Mitkä lovet? Tosa. Jaa, toi tosa. Toi. Onks kaikis? Ei. Se on yks vaan. No vittu tasan tässä yhdes. Se mua vähän hämmennäkin. Hyvä se on. Kasa et kova. Oho. Vähän on rajusti lämmennyt. Ai nyt tarvitaan ohjekirjaa jo. Joo.
Ei tässä nyt silleen ole mitään tarvet, mutta katsotaan vähän noita momentteja, missä ton kytkimen kuuluu olla. Kasataan se nyt takaisin, kun se ei näköjään auttanut, että sitä purettiin. Täällä oli vaan kaasaria kytkimen. Mä haluaisin nyt päästä niihin. Ui, toi näyttää pelottava. Tää on vielä edes. Tääkin on vielä edes. Nää on kaikki itse asiassa vielä edespäin. Noin. Hei, tässä on itse asiassa nää rattaatkin. Tässä on just se ratas, saatana. Tuolla on toi kiila, minkä mä äsken otin pois. Se kuuluu tonne noitten väliin. Se on toi nelosratas, mikä on paska. Miks se numero täyttää? No ei varmaan löydy edes. Primary drive gear. Niin, sen sit. Saako on kohta 20 vuotta vanha pyörä? Vittu, tää on balance drive gear. Pyörä kautta damage replace. Tilanne katsaus, kylki auki. Tuolta on räjähtänyt osa sakaroista. Poikki. Tosta puuttuu noin puolikas ratas, mitä löytyy täältä. Erinäköisenä rattaosina. Ja sen jälkeen tämä metallisilppu on levinnyt tänne joka puolella koneeseen. Siinä on tämänhetkinen tieto, mitä sitten on paskana. Sen enempää ei ole vielä tiedossa. Sitten ruvetaan pikkuhiljaa purkaa. Vittu, mene sinne väliin. Ruvetaan pikkuhiljaa purkamaan ja katsotaan mistä se on korkannut ja miksi se on korkannut, miksi näin on käynyt. Tämän hetkisten tietojen mukaan niin pitäisi toi ratas vaihtaa. Sitten toi alempi ratas tuolla, mikä täällä on. Heiluta yhdellä irtomyssynä. Ei tuu näköjään millään pois sieltä. No, se tulee sitten kun tuon. Joo, siinä on tämän hetkinen tilanne. Sitten joutuu kytkin kruunut ja kaikki ottamaan pois. Toivotaan, että sitten ei ole päässyt mitään metallihilpet tonne muuhun elinkertaan. Ei tuu kuukaan Suomen training day video. Ei tuu, ei. Tuu välttämättä muutamaan viikkoon, katsotaan kun jäkkiä ne pojat suostuu lähettämään mulosi. Jenkkipojat. Jenkkipojat suostuu lähettämään mulosi. Ehkä me lähdetään hakemaan niitä. Sitten olisi kuule video, hei. Siinä olisi videolta aihe. Mä en tarvi edes closeta tätä, mä en closetkin tää jo. Ei closeta, closean uudestaan. Mitä löydettiin, paljon maksaa ja mitä tehtiin? Löydettiin tää. Joo. Oho. Se on tullut näin valmiiksi. Toiselta puolelta. Ei oikein tiedetä minkä takia. Sit toi. Sieltä on hampaan halki. Näköjään toi painokin on vähän halki. Se ei vaikuta mitään, että se painoo vähän halki. Mutta ne löydettiin jo. Taisi maksaa ihan kaikki. Mm. 70 uudet osat. Maailman 300 ja Suomessa 70. Mm-hmm. Kerrankin näin päin. Mut. Ja menee tilaukseen. Pöydäverkkoon. Noniin. Huomenna joo. Keskiviikko. Keskiviikko. Noniin, jees. Loppu. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they...